Tervetuloa tähän Esirakentajat budjetilla videosarjan toiseen jaksoon, jossa käydään läpi vähän pohjaratkaisuja ja talotoimittajien valintaa. Viime jaksossa käytiin läpi vähän sitä, että miten me on päädytty tähän tilanteeseen ja miten me on päädytty ylipäänsä rakentaa. Ja kaikki kävi loppujen lopuksi nyt sitten tänä talvena aika nopeasti edes ajateltu, että me lähdettäisiin rakentamaan nyt oikeasti 2023, mutta kaikki vaan loksahteli paikalle. Ja nyt me ollaan oltu tässä suunnittelupöydän ääressä katselemassa kasa erilaisia talopohjia. Ollaan mietitty sitä pohjaratkaisua ja sukelletaan tänään vähän syvempään päätyyn siihen, että miten me on pohjaratkaisuja käyty läpi ja miten me valittiin talotoimittaja. Tämän videon sponsoroi Kiirunatalot. Tutustu muuttovalmiisiin koteihin osoitteessa kiirunatalot.fi. Meidän tärkeimmät vaatimukset talolle lähti makuuhuoneiden määrästä. Eli ihan minimivaatimus 3 makuuhuonetta tarkoittaa sitä, että 1 päämakkari, molemmille meistä oma työhuone. Tehdään molemmat töitä kotoa. Kotoa paljon, niin täytyy olla oma työhuone. Ja vähän semmoinen pienenä bonuksena oli se, että jos olisi jopa 4 makuuhuonetta, eli 1 voisi jäädä vaatehuoneeksi. Meillä oli se 1 talo, mitä meinattiin ostaa, niin siinä oli 4 makuuhuonetta ja se jäi vähän kiinnostaa, että olisi 1 tavalla. Joo, aina se tavallaan se on bonusmakkari. Niin. Se voisi olla joku lukuhuone, vaatehuone tai joku muu vastaava. Niin. No budjettirajoitteet täytyy tietysti ajatella, että mikä on budjetti sitten olemassa, mutta 3 makuuhuonetta ja sitten niiden työhuoneiden pitäisi olla vielä erillään. Eli kun tehdään töitä, niin ei ole kiva, että ollaan vierekkäin ja huudella. Kuulee mitä toinen puhuu palaverissa, niin olisi kiva, että makuuhuoneet olisi erillään. Tai oikeastaan se on vaatimus, ei kiva. Joo, se oli tavallaan sellainen ensisijainen toive, että ne makkarit on mahdollisimman erillään toisistaan, että saadaan se työrauha. Ja paljon talonmalleja joutunut jättämään sen takia vähän niin kuin pois laskuista, että ne on niin vierekkäin, niin kaikki makuuhuoneet. Joo, se on niin jännä huomata, että yllättävän moni makkari on tavallaan niin kuin rivistönä, että joutuu valita jomman kumman, että joko makkarit on kaikki niin kuin lähellä toisiaan, tai sitten ei saada niin kuin niitä muita vaatimuksia, mitä ollaan toivottu. Niitä vaikka makkarit olisi erillään, niin ne on yleensä aina niin, että se päämakuuhuone on jossain erillään, mutta sitten ne pikkumakkarit on vierekkäin. Se oli multa aika tyypillistä monessa mallissa, että se päämakuuhuone voi olla vielä se meidän toivotussa paikassa, mutta sitten ne 2 pienempää makuuhuonetta, ne usein jako sen yhden seinän keskenänsä. Sitten niistä makuuhuoneista päästään toiseen asiaan. Erityisesti jos meillä on se 3 makuuhuonetta, että meillä on 4 makuuhuonetta tuulattavaksi niin sanotusti vaatehuoneeksi, niin päämakuuhuoneen yhteydessä olisi hyvä olla vaatehuone. Joo, se vähän niin kuin tuo mukaan sen 4. huoneen sinne lisää. Ja tämäkin on sellainen trendi, minkä olen huomannut talonäytöillä, että melkein kaikkiin uusiin taloihin nykyään rakennetaan jonkinlainen vaatehuone. Toisaalta mä tykkään siitä, että makuuhuone on sitten ilmeltään paljon rauhallisempi, koska siellä sitä vaatekaappi rivistöä. Se on selkeämpi, yksinkertaisempi se makuuhuone. Kaikki tavara on siellä oven takana piilossa. se voi olla. Joo, ja sit itse asiassa kun sanoa, tavara on piilossa, niin silloin se vaatehuone, se voi olla myös avohyllyillä, joka on, en mä tiedä onko se halvempi rakentaa, mutta se on avohyllyillä ja näet mitä siellä on. Ja se ei, ole niin kuin, se ei häiritse sitä makuuhuoneen näkymää. No sitten tärkeä vaatimus. Avoin olokeittiö, mikä on tietysti nykytrendin mukaista, mutta avoin olokeittiö ja mielellään vielä hyvän kokoinen. Eli käytäntö osoittanut talonäyttöjen myötä se, että semmoinen 44 noin on minimi, mistä lähdetään liikenteeseen. Ja aika paljon se pituus on ollut ehkä tärkeämpi tekijä kuin se huoneen leveys, mutta että saataisiin ne funktiot, tavallaan se niemäke tai saareke, sen jälkeen reilu tila ruokapöydälle ja hyvän kokoinen olohuone vielä, että mihin mahtuu sohva ja TV-taso ja kaikki olisi ihan niin kuin kiinni toisissaan, niin oikeastaan se 44 huomattiin sitten siellä suunnittelussa, että se oli sellainen maaginen luku. Suosittelen kaikille käymään kiertämään talonäyttöä, niin niistä huomaa tosi paljon, että mistä tykkää itse ja sitten kun ottaa niistä näitä pohjaratkaisuja mukaan pohjapiirustukseen, niin niistä voi katsoa, että minkä kokoisia ne huoneet oli ja miten ne oli rakennettu. Me varmaan ollaan käyty muutamassa 10 näytössä. Joo, suurin piirtein parin vuoden aikana, joo. Ja oikeastaan mikä ekana ollaan katsottu on se olokeittiön niin kuin koko. Se on melkein jo valikoitunut sillain ensimmäiseksi, että minkä kokoinen. Et ei ole välttämättä tiedetty 4 määrääkään, mutta ollaan sanottu, että joo, toi on liian iso tai toi on liian pieni tai toi on just sopivan kokoinen.
Kyllä, sitten varsinkin jos ne on siinä vaiheessa ne talonnäytöt, että ne on jo sisustettu ne niin asunnot, niin rupeaa huomaamaan, että miten se oikeasti toimii, kun siellä on. Se on itse asiassa auttanut tosi hyvin, että olet nähnyt oikein kokoisen sohvaa, siellä oikein kokoisen pöydän, niin kyllä. Se jotenkin niin kuin tuo paremmin esiin sen tilan koon. Kyllä. Sitten yksi toive, iso plussa meillä on se, että kodinhoitohuoneesta olisi uloskäynti pihalle. Se on ihan totta, koska meillä on koira, niin se on aina ollut semmoinen toive, että olisi vähän niin kuin kuraeteinen, että voisi likaisen koiran kanssa tulla sadelenkiltä ja mennä suoraan pesutiloihin pesemään tassut. Makuuhuoneista vielä yksi asia. Tuossa mainitsitkin, että jos makuuhuone olisi meidän toivomussa paikassa, niin meillä oli se toivomus, että makuuhuone ja olohuone sojottaisi tai niistä olisi näkymät samaan suuntaan, eli käytännössä takapihalle. Eli optimoidaan se paras näkymä, että vaikka makuuhuoneessa käytännössä nukutaan, mutta mä tykkään sitä ajatuksesta, että se on sinne tavallaan paraatipaikalle. Niin, kyllä. No makuuhuoneet on monessa talomallissa rivissä, niin ne on usein just niin kuin rivissä jonnekin eri suuntaan kuin minne sitten olohuoneen näkymät on. Jep. Et me ollaan varmaan kompromissi tehty siitä, että meidän olokeittiö ei ole niin valtava, niin me ollaan saatu tavallaan se makuuhuone. Joo. No sitten tietenkin, mikä meillä on ollut jo pitkään, on se budjettiasia ihan viimeisenä, eli 300 tonnin budjetti, joka rajaa myös meidän toiveellistaa pienemmäksi sitten. Se oikeastaan, niin nyt kun rakennuskustannukset on noussut, niin se on vienyt meidän sen 4. makkarin. Se on varmaan konkreettinen asia ajatella, tai 24. Niin, tai sitten joku muu lattiamateriaali tai joku, mistä täytyy tinkiä. Että. Se oli meillä oikeastaan itsestään selvää alusta asti, että budjetti ei nouse, vaan vaatimukset, vaatimuksista kiristetään. Vaatimukset joustaa. Tämä meni itse asiassa niin, että sä löysit ton Kastelin Kultaranta 100/114, josta lähdit modaan sitä. Joo, sekin oli oikeastaan ihan vahingossa, että mä etin inspiraatioon pohjasta, että nyt kun me oltiin tontti saatu, niin alkoi olemaan vähän ajatusta jo, että okei, ikkunat tonne suuntaan, tietyt funktiot tonne suuntaan, sitten meillä olisi ajatus siitä, missä se kodinhoitohuone voisi sijaita, ja ihan sattumalta löytyi tavallaan se pohja. Ja nimenomaan sattumalta, sehän ei ole mikään ainut, se on varmaan niin kuin joku 200 pohja, mitä on katsottu, että niitä on aika kasa. Joo, ja me aloitettiin pohjaa ja katsoi tosi aikaisessa vaiheessa ennen kuin oli tonttiikaan, mutta tietenkin tiedettiin jo silloin, että tontti määrittelee sen. Ja se, mikä meitä kiinnosti tosi pitkään, oli se mikä oli asuntomessuilla se Suomi-talo. Joo, Suomi 124. Eli Kannustalojen Suomi 124. Se oli meillä tosi pitkään semmoinen, ja siitä on eri valmistajilla vähän erilaisia variaatioita. Joo, ja tämähän on tosi tavallinen pohja kuitenkin, että 3 makuuhuonetta, iso olokeittiö, kaikki samassa tilassa, että kyllähän näitä löytyy. Niin. Mutta se mikä siinä puuttuu, niin siinä on myös se, että siinä on ne makkarit tavallaan rivissä eri suuntaan kuin olohuone. Joo, se oli oikeastaan se, että sitten törmättiin just näihin meidän muihin toiveisiin, että mitä jos ne työhuoneet ei ole ihan rinnakkain ja mitä jos se päämakuuhuone on sen takapihan puolelle, niin siitä alkoi yhtäkkiä loppumaan valikoima noista valmispohjista. Just näin, joo. Ja se oli oikeastaan sitten se inspiraatio, että ei itse nyt ei löydy semmoista valmista pohjaa, niin mä lähden piirtämään ihan itse. Niin, joo. Josta päästiin siihen, sä peisit Kultarannasta tämän meidän ensimmäisen version pohjasta, jossa meillä oli vielä vähän sellainen lisähaaste, kun me lähdettiin jatkojalostamaan, niin me otettiin lisähaasteena se, että saadaan me puristettua alle 104. Joo, mulla oli joku sellainen hassu ajatus, että jos ei mitään muuta me saadaan, niin tehdään 104 talot. Siihen pitää raha riittää. Ja siihen pitää ensimmäisessä versiossa mahtua kaikki, että sitten isonnetaan, jos raha riittää. Tämä on tavallaan se minimi. Joo, ja tässähän on käytännössä kaikki, mitä me on toivottu täällä, eli siinä on nytten olohuone, makuuhuone osoittaa takapihalle päin samaan suuntaan. Meillä oli kauhea fiksaatio siihen vaatehuoneeseen, nyt se oli niin pakko saada. Ja se oli pakko tehdä vielä tuolla tavalla. Se tuotti vähän haasteita tässä kokonaisuudessa tämä vaatehuone, mutta se sinne väkisin runnottiin se vaatehuone. Siinä on tommonen hassu zigzag-väliseinä, eli sinne jää vaatekaappi sitten seinään upotettuna myös työhuoneen puolelle. Ja vähän samaa ideaa sitten tehtiin toisessa työhuoneessa, eli siellä upotettiin myös työhuoneen kaapit tonne, ja sitten väliseinän toisella puolella on tavallaan upotettuna eteisen kaapit, joka on vähän syvempi. Ja siihen mä en ollut koskaan tyytyväinen tuohon ratkaisuun. Miksi et sä ollut tyytyväinen? No musta tuntuu, että se ei oikein ihan, joku siinä oli silmään ei oikein iskenyt. Se oli vähän että en keksinyt parempaa. Tässä on nyt 39 neliöä toi olohuone, joka on about sitä meidän koko luokkaa. Tämä on toki melko leveä. Joo, me saatiin se haluttu neliömäärä, mutta tuosta huomaa, että me ollaan
tehty aika leveä siitä. Niin mehän lähdettiin tätä sitten niin kuin pidentää, kun noilla huonekalusijoitteluilla me huomattiin, että onko se pituus kuitenkin liian nafti tässä. Ja sitten kodinhoitohuoneeseen haluttiin jotenkin ehdottomasti tuo käynti päätyy. Pohjahannit ei ole piirretty sitä autokatosta, mutta täällä oli idea, että täällä on autokatos täällä päädyssä, niin siinä on kiva ajatus, että pääsee niin kuin autokatoksesta sisälle kantaa kauppakasseja ja muita vähän niin kuin suoraan keittiöön. Me oltiin tosi rakastuneita tuohon ideaan. Joo. Me ei nähty mitään muuta kyllä, just näin. Ei osattu yhtään niin kuin ajatella sitä toteutusta, että miten se niin kuin tulee toimimaan, mutta me oltiin ihan varma, että autokatoksesta suoraan sisään kauppakassien kanssa keittiöön, niin tuntuu, että toi oli jopa se, niin kuin mistä lähdettiin ton kodinhoitohuoneen suunnittelussa, että sen takia se noin päin siinä onkin. Tätä lähdettiin sitten muokkaamaan. Meillä oli tässä, niin kuin sanotaan, 10 erilaista versioa ainakin. Ei varmaan riitäkään. No, mulla on tallennettuna 10 erilaista versioa. Kaikki ei varmaan tallennettu ylös asti. Ei varmaan ole. Mutta tässä on sitten toinen malli, jossa tehtiin jo muutamia muutoksia. Tosiaan näitä testattiin niin kuin muutoksia myös yksitellen, että nyt ei ollut niin kuin, että tämä tai tämä, vaan tässä nyt on sitten piirretty nämä kaikki eri muutokset yhteen kuvaan. Ja tässä me selkeästi lähdettiin niin yksinkertaistamaan tuota pohjaa. Joo, ja varmaan isoin tekijä oli se vaatehuone, koska siinä edellisessä ne vaatehuoneen ja makuuhuoneen ovet vähän niin kuin osui yhteensä. Ja muutenkin siitä tuli sellainen hassu käytävä, sellainen joutui niin kuin kiertämään makuuhuoneeseen näin. Me ajateltiin, että mitä jos se rakentaa sittenkin kaapeilla, niin meillä tulee yksi iso makuuhuone. No iso muutos oli toisa, sanoit, että sä et ikinä tykännyt tästä toisen työhuoneen ja eteisen välisestä kaappijutusta, niin me siirrettiin se väliseinä tonne kauemmaksi niin, että eteiseen tuli lisää tilaa. Vähän niin kuin me haettiin myös sitä, että siinä se sisääntulo olisi sellainen vähän niin kuin teatraalinen. Mä taisin vähän demotakin sulle, kun me tullaan kauppakassien kanssa, koiran kanssa joltain mökkireissulta. Meillä on tosi paljon tavaraa. Ja nyt kun me asutaan tuulikaapellisessa talossa, niin se on tosi ahdas. Siinä on pieni niin kuin levyke. Joo. Että siinä on vähän enemmän tilaa just kun tulee sisään. Joo, ja sittenhän tässä oli se vaihtoehto just, että tuon olisi voinut rakentaa niin kuin vielä väliseinän tuohon, että tuossa olisi ollut toinen tämmöinen vessan kokoinen niin kuin vaatehuone kautta arkieteinen. Sitä nyt ei ole piirretty tähän, mutta se oli se yksi vaihtoehto. Mietittiin, että jos se rakentaisi, niin se toki kaventaa sitten tuon eteisen niin kuin käytäväksi. Joo. Tässä vaihtoehdossa nyt molemmat työhuoneet pieneni. Me pidennettiin myös nytten tätä olohuonetta, varmaan jonkun 1,5 metriä, että se on 10,2 muistaakseni. Näin mä muistaisin. Ja sitten me alettiin miettimään, että mihin tavallaan muualle sijoitetaan sitten ne saadut sentit. Muistaakseni me ihan pikkasen levennettiin työhuonetta, koska sieltä työhuoneesta tavallaan niin kuin se kaappitila myös poistui. Meillä ihan pikkasen levennettiin työhuonetta, mutta sitten enemmänhän se tuli tuonne kodinhoitohuoneeseen se pituus. Joo, niinpä. Osin siitä pituudesta ja siitä, että siitä tulee aika toinen käytävämainen siitä kodinhoitohuoneesta, niin me ajateltiin, että piirretäänkö se talotekniikka tonne niin kuin kodinhoitohuoneen oven taakse, ettei se ole. Se oli alun perin ideana, että tuossa kaappirivistössä on upotettuna se talotekniikka, että me ajateltiin, että tonne noin. Joo, mä monta kertaa sulta kysyn, montako senttiä se talotekniikka tilaa, että mahtuuko se tuohon? Niin, mahtuuko ne tuohon? No sitä ei ikinä varmistettu keltään, kyllä nyt uskon, että ne tuohon mahtuisi. Toki sitten myöhemmin mietin sitä, että kuinka pitkät vedot jollekin vaikka vilpille voi olla ulkoa, että nyt se on meillä aika keskellä taloa se talotekniikka, kun mä en tiedä tuottaako se haasteita, mutta tää oli sellainen malli, millä sitten oikeastaan lähdettiin niitä tarjouksia hakemaan eri me todettiin oikeastaan, että nyt me ei voida edempää niin tehdä hirveästi. Niin, että omin voimin, että nyt yritetään fiksumpia. Tällä pohjalla lähdettiin sitten talotoimittajilta hakemaan tarjouksia. Me 3 talotehtaan kanssa kysyttiin niin kuin hintaluokkaa, että heitä hintaluokka, missä tämmöisellä talolla mennään. Toki meillä oli näiden talonäyttöjen pohjalta ja muutenkin aika hyvin tiedossa hintaluokka, missä pyöritään. Että ollaan niin kuin myyjiltä kyselty 4 hintoja ja muita, kun on käyty talonäyttöjä kattelee. 3 kanssa keskusteltiin tarkemmin tuosta sisällöstä ja yksi näistä otettiin tarkempaan tarkasteluun johtuen siitä, että kaikkien se lähtöhinta oli hyvin lähellä toisiaan. Ja se oli aika yllättävääkin, että oikeastaan sillä peruspohjalla, mitä me laitettiin kilpailutukseen, niin ei hirveän iso ero sitä loppujen lopuksi saatu. Että muut tekijät oikeastaan sitten ratkaisivat, että minkä takia me valittiin meidän oma toimittaja. Paljastetaanko me tässä välissä, kuka me on valittu? Paljastetaan. Talotoimittaja, jonka kanssa lähdettiin tarkemmin muutostöitä ja muita niin kuin tarkkaa hintaa määritteleen, oli Kiirunatalot.
Joo, ja oikeastaan se ensimmäinen näyttö, mihin me Kiirunatalolla eksyttiin, niin vakuutti meidät tosi vahvasti. Niin, tässähän oli sellainen hauska juttu, että me ei ollut tosiaan Kiirunasta koskaan kuultukaan. Ja sitten se tuli, muistaakseni jonkun Facebook-mainoksen myötä tuli, että ihan tyyliin huomenna on talonäyttö Tampereella. Joo, se oli siis tosiaan niin, että seuraavana päivänä mä viikkasin sulle, että hei, että tämmöinen Kiirunatalo, että tämmöinen näyttö olisi huomenna. Ja alettiin molemmat tutkia niitä nettisivuja, että mikä tila tämä on. Ja se oli sitten oikeastaan niin kuin melkein jo sillä selvä, kun me seuraavana päivänä käytiin siellä näytössä katsomassa. Joo, siinähän kävi niin, että kun me mentiin sinne näytölle, niin me ei varmaan itse asiassa päästy edes eteistä pidemmälle, kun me ruvettiin myyjän kanssa puhua jo siitä meidän talopohjasta. Se oli meillä siinä vaiheessa piirretty semmoiseen malliin, että mä näytin sitä myyjälle, että tämmöistä me on suunniteltu ja tehtäis, niin se myyjä sanoi, että meiltä löytyy käytännössä just tämä malli valmiina kuvastosta. Todella nopealla aikataululla siitä sitten lähdettiin jatkokeskusteluihin ja muihin. Et mä olisinko samana iltana vielä lähettänyt sen pohjan myyjälle. Kyllä mun mielestä laitettiin se meidän pohja menemään melkein saman tien kuin tultiin kotiin. Ja lähdettiin keskustelemaan siitä muutostöistä. Niin kuin sanoin, se oli lähes sama pohja, mutta se oli se yksi kulma vähän erilainen. Mennään kohta tarkemmin niihin eroihin, mutta yksi kulma oli vähän erilainen ja me lähdettiin tosiaan väkisin sillä meidän pohjalla sitä hakemaan. Ja tässä on se Kukkola 118 Pertta, joka on käytännössä meidän talo. Niin kuin sanoin, täällä on tämä yksi kulma eri lailla, eli meillä oli piirretty sillain poikittain, pitkittäin ja päädystä käynti kodinhoitohuoneeseen, mutta tuossa vähän eri mallilla. Käytännössä toi saunakodinhoitohuone on vähän eri järjestyksessä. Joo, ja monet muut asiat on itse asiassa paremmin, miten mä osattiin itse piirtääkään. Että oli kiva niin kuin nähdä, että joku ammattilainen on tehnyt ja ajatellut niin kuin asiat vähän pidemmälle, mitä me koskaan päästiin. No niin se sanotaan ainakin nyt, se ei välttämättä alun perin tuntunut siltä, mutta monen iteraation jälkeen ollaan todettu, että tässä on kyllä jotain järkeä ollut tässä suunnittelussa, mutta me pitkään yritettiin puskea sillä meidän mallilla tätä eteenpäin. Mutta huomattiin, että ainakin jälkikäteen on helppo reflektoida, että se oma malli, niin vaikka kovasti sanoi matkalla, että ei tähän ole rakastunut, niin kyllä siihen vähän oli rakastunut kuitenkin. Kyllä. Että ei nähnyt niin kuin metsää puilta, että kyllä. Kovasti yritti, että tämä on niin kuin se paras ja miten tämä saadaan muutettua. Se mitä me tehtiin, niin me ensinnäkin flipattiin toi työhuone tuohon keskelle, miten se oli meidän piirustuksessa alun perin. Sitten tuupattiin sen verran sivuun päin se sauna- ja kodinhoitohuone. Kaikkihan lähti siitä, kun me oltiin niin rakastuneita siitä, että kodinhoitohuoneesta täytyy olla sivuuloskeonti. Se ei ole tässä. Meillä oli semmoinenkin versio piirretty, missä kodinhoitohuoneesta oli tosiaan tuonne autokatokseen käynti. Syy oikeastaan sille, miksi se ei ole siinä, on se, että se jossain välissä sitä aika nopeasti tiputettiin, kun myyjä huomautti, että Kiirunan talo on melko korkea. Tästäkin huomaa, vaikka tuohon etuterassiin on piirretty, onko tuossa 4 porrasta piirretty, niin autokatokseen tuoda se 4 portaan lasku sinne, niin sieltä käy kyllä aika ahtaaksi se tila. Kyllä ne portaat vie niin ison osan siitä autokatoksesta, että olisi pitänyt tehdä tosi leveä. Joo, ei se käytännössä toimi. Eli sen takia me päädyttiin sitten tähän, mikä tässä nyt näkyy, eli se käynti on eteen. Ja muita muutoksia tässä pyydettiin sitä, että olohuonetta levennetään 40 senttiä, eli tämä vakiomallin pohja on 3,6 metriä leveä. Joo. Niin ajateltiin, että 4-metrisellä, niin kuin me oli piirretty, meillä oli 4,2 metrisenä piirretty se meidän alkuperäinen piirros. Muistaakseni tämä on ihan muutaman millin heitolla yhtä pitkä pituudeltaan kuin meidän piirros. Noilla lähdettiin hakemaan siihen muutosta, käytiin keskustelujakin siihen muuta, ja sitten me jätiin ehkä hinta-asiaan tässä. Eli koska toi kodinhoitohuone on nyt siirretty jonkun muutaman metrin ulospäin tuolta keskeltä, ja se tarkoittaa sitä, että myös etuterassia täytyy leventää. Ja sillä on tarkoittaa rahaa. Ja me todettiin, että se on oikeastaan semmoinen niin kuin paikka, mihin me ei haluta mitenkään erikoisesti panostaa rahallisesti. Joo, mä aloin miettiä, että mitä tuolla tanssilavalla tuossa edessä tikii. Se on aika turhaa tilaa. Me mietittiin myös sitä, että ei olisi tehty ihan leveänä terassina, vaan 2 semmoista niin kapeata niin porrasta kautta katosta. Se olisi ehkä mutta se olisi ollut visuaalisesti aika hassu ja näin, että tavallaan toi malli, Kiirunan malli tuosta leveästä terassista on nätti. Et me palattiin siihen orkkispohjaan takaisin, että se kodinhoitohuone on keskellä, se on vakiohintainen, ei meille ei tule mitään muutoshintoja siitä. Sitten jos me katsotaan tätä pohjaa, niin me sitten jossain välissä huomattiin semmoinen toinen huomio tästä, että toi pakastimen ovi
on todella lähellä kodinhoitohuoneen ovea. Mä taisin sanoa, että mä en ainakaan halua tehdä näin, että joku väittää, että suunnitteluvirhe, eli se pakastimen ovi aukeaa sitten niin kuin osin kodinhoitohuoneen oven päälle. Se nyt ei sinänsä haittaa, kodinhoitohuoneen ovi ei edes aukea sinne suuntaan, mutta niin kuin se voi näyttää aika pahalta suunnitteluvirheeltä, joka on varmaan yksi syy niistä myös, että joku ammattilaiset on näitä suunnitellut kyllä. Sillä voi olla syynsä, että ne on ollut sillain. Joo, orkkispohjissahan on piirretty sänky tätä pukeutumistilaa vasten ja sinne on käynti molemmilta puolilta. Joo. Ja me halutaan sänky, niin kuin se oli meidän orkkispiirroksessa, että se tulee tonne päätyseinää vasten eikä pukeutumistilaa vasten. Ja myös se, kun tätä levennetään niin se tuo siihen tilaa sille sängylle, että sen pystyy laittamaan. Se kriittinen 20 senttiä, millä se meidän leveämpi parisänky siihen mahtuu. Kyllä. Ja siitä syystä se toinen pää pukeutumistilassa laitetaan umpeen ja sitten tänne oven päässä olevaan aukkoon, niin siihen tulee varmaan liukuovi sitten. Joo, liukuovi niin ei tule tavallaan sisäänpäin. Siitä tulee varsinainen vaatehuone, että se on suljettu huone. Ja sillä, että suljetaan se takapää, niin saadaan myös lisää säilytystilaa sinne, kun se ei ole avoin. Päädyttiin siihen, että levennetään sitä vaan 20 senttiä olohuonetta, siitä tulee 3,8 metriä leveä. Me pitkään sitä mittailtiin tässäkin olohuoneessa, säkin mittailit, että kuinka iso meidän olohuone oikeasti on, paljonko siinä tilaa. Sitä oli pakko kokeilla, että sai sen visuaalisen ilmeen siitä, että mikä on oikeasti meille se riittävä, tai sanotaanko minimi tässä. Niin, joo. Se 20 senttiä tuo lisää. Me käytiin pitkä keskustelu jopa siitä, että levennetäänkö sitä ollenkaan. En mennä uskoa. Joo, sä sanoit, että 20 senttiä ei ole mitään, että ei kannata tehdä 20 sentin levennystä. Mä sanoin, että se on aika paljon siihen niin sanotusti käytävään, koska jos laitetaan tuohon joku vaikka 3-metrinen sohva, niin sulla jää 80 sentin käytävä siihen. Niin sehän riippuu siitä sohvan koosta, kuinka ison sohvan sinne ostaa. On vaikea uskoa, että tämä on mutta se tuo aika paljon siihen käytävään tilaa. Se antaa mahdollisuuden ottaa se 20 senttiä isompi sohva siihen. Ja sitten se, minkä se mahdollistaa, niin me samalla pikkasen isonnetaan esimerkiksi saareketta se sama 20 senttiä. Joo, me saadaan vähän pidempi siitä. Saadaan vähän enemmän tilaa sinne. Ja itse asiassa se makuuhuonehan oli melkein se tärkein. Me mietittiin, että se päämakuuhuoneesta tulee niin pieni, että tarvitaan sinne tilaa. Joo, sinne se 20 senttiä oli tosi kriittinen, että nyt meillä jää niin kuin 50 senttiä sen molemmille puolille. Tai oikeastaan sinne toiselle puolelle jää 70 senttiä, mutta verhot syö jonkin verran. Niin. Sitten tässä on hyvä huomioida se, että pohjathan piirretään aina normi 160 sängyllä. Meillä on 180 sänky, joka on jo 20 senttiä leveämpi, niin sekin vie oman tilansa. Ja sitten sinne halutaan, että meillä on niin kuin vähintään se 50 senttiä sängyn molemmilla puolilla, että sinne mahtuu joku työpöytä tai joku. Joo, ja siitäkin kyllä mittanauhalla mä hirveän monta kertaa mittasin. Mä koen, että se 50 senttiä on siinä se minimi, että siinä mahtuu vähän pyörimään ja petaamaan sänkyä ja laittamaan lakanoita. Varastoon tehtiin sellainen pieni muutos, että toi kylmävarasto ei ole talossa kiinni, vaan siihen tehdään kulkuväylä takapihalle. Jotenkin ehkä mukavampi. No ei tullut jossain syystä itse koskaan edes ajateltua, että meidän työjohtaja sanoi siitä, että tuohon kannattaa miettiä, jättäisikö siihen aukon. Niin se oli häneltä hyvä huomio. Niin oli. Kiirunan kukkolan hintahan on Yläjärvelle toimitettuna ja pystytettynä noin 210 000 euroa. Ja niin kuin sanoin, se on aika kattava kokonaisuus. Siis sisältyy muun muassa maalämpö. Niin, joo, tässähän oli sellainen hauska juttu, että ihan siinä kun me joulukuun alussa käytiin se myyjän kanssa keskusteluja, niin varmaan pari viikkoa 2 kertaa lisättiin asioita siihen, lähti talohinta niin sanotusti halpeneen, eli ne lisäsi maalämmön siihen, saa maalämmön ja sitten lisäsi sen poran lieden siihen vielä. Sehän me oltaisiin joka tapauksessa otettu sitten lisähinnastosta, mutta se oli kiva lisä. Joo, se tavallaan nyt se lisähinta tippui siitä pois, että se kuuluu toimitukseen nykyään. Taitaa olla pora sen verran suosittu, että kaikki kyselee sitä poraa nykypäivänä, niin on todennut, että on helpompi laittaa se vakiona sinne. Kaikki haluaa sen kuitenkin. Kaikki haluaa sen poran kuitenkin, laitetaan se vakiona sinne. Mutta sitten meillä on tosiaan tähän pikkasen muutostöitä, josta ehkä isompina asioina on tuo autokatoksen suunnittelu ja pohjat ja olohuoneen levennys ja sitten keittiöön liittyviä asioita. Niin kaiken kaikkiaan me on varattu, että ton talopaketin hinta tulee olemaan noin 230 000–240 000 euroa. Tästä päästäänkin sitten sinne takaisin budjettiasioihin ja Kiirunan valintaan. Tärkein asia, minkä takia me valittiin Kiiruna, oli se heidän
rakennusmalli, miten he tekee sen Se talon. oli tosi kiinnostava. Me ei oltu koskaan oikeastaan aikaisemmin törmätty vastaavaan konseptiin. Niin, no ei ollut koko Kiirunaan törmätty aikaisemmin, enkä nyt ole törmännyt muihin talon valmistajiin, jotka tekee tällä lailla sitä rakentamista. Mitä tarkoitamme on se, että Kiiruna rakentaa talon käytännössä kokonaan tehtaalla Torniossa, ei vain seinäelementtejä, vaan oikeasti kokonaan. Siellä on asennettu keittiöt, kaikki kylppärin laatat, seinät on maalattu, mutta se on sisältä käytännössä valmis talo, kun se tuodaan tontille. Mä tykkään tosi paljon sitä ajatuksesta, että se rakennetaan kokonaan sisätiloissa, eli se ei ole tosiaan tuo elementit auki kaatosateessa tontilla monta kuukautta. Talo tulee 3 moduulina tontille. Ne pystytetään tai nostetaan 3 moduulia perustusten päälle. Sen jälkeen he tekee liitostöitä siinä muutaman viikon. Heidän lupaus on, että 4 viikon päästä viimeistään sitä toimituspäivästä pääsee muuttaa. Se on ihan uskomatonta. Se on ihan uskomatonta. Se on hirveän nopeata. Et jos katsotaan niin kuin muiden talotoimittajien nettisivuja ja markkinointimateriaalia, niin siellä puhutaan, että 6 johonkin 9 viikkoon on se rakennusaika siitä, kun ne tuo ensimmäiset elementit tontille. Niin puhutaan ihan eri kokoluokan projektista. Aikaa rahaa. Niin, aika on rahaa. Mä näen isompana niin tällaisen riskittömyyden, kun ei ole rakennusaikaa niin sanotusti. Talo tulee valmiina. Meillä ei ole enää rakentamisprojektin aikana mahdollista niin kuin meidänkään tehdä muutoksia. Miettiä, että mä haluankin tommosen keittiön tai vaihdetaan seinäväriä toiseen tai vaihdetaan joku toiset laminaatit. Me tehdään kaikki päätökset nytten keväällä etukäteen. Se talo menee tehtaalle rakennettavaksi, koottavaksi. Kaikki on valmiina, kun se tulee tontille. Siinä ei ole enää mitään mahdollisuuksia tehdä. Rakentaja on kyllä riski itsellensä, jos siinä mielessä, että varmasti. aina tekee mieli vähän upgradeata. Ja sitten kun me ollaan tämmöisiä vähän Excel-friikkejä ja meillä on tiukka budjetti, niin meidän on helppo myös budjetoida ne kaikki, kun me kysytään, me saadaan Kiirunalta kaikki hinnat etukäteen, mitä ne maksaa. Me tehdään pääosa valinnoista niin kuin periaatteessa samaan aikaan kaikki valinnat. Me tiedetään kokonaisbudjetti tosi hyvin etukäteen. Kiirunalla on ollut tosi hyvin ja selkeästi kyllä ne muutoshinnat heti saatavilla. Joo, sitä mä oon tykännyt, että kun on kysynyt jotain muutoksia, vaikka nyt esimerkiksi olohuoneen levennys, niin sille on todella selkeä hinta. Eikä niin, että no katsellaan sitten, että paljonkohan tää vie aikaa ja materiaaleja. Me ollaan nyt Exceliin tehty selkeä niin kuin lista muutostöille ja saadaan aika lailla niin kuin eurolleen sitten budjetti pitäväksi. Kyllä. Ja just se, että ei ole niin kuin myöskään mitään rakennuksen aikaisia piilokuluja, mitä moni ei huomaa budjetoida ja huomioida niin kuin rakentamiskustannuksiin on vaikka rakennuksen aikainen sähkönkulutus. Varsinkin näillä sähköhinnalla niin, kaikki siivous, jätteiden poisvienti, tämmöinen. Raksapaku. Niin, mähän olin ostamassa syksyllä nyt jo raksapakua. Sitten totesin, että me ei nyt rakenneta itse, meidän ei tarvitse kuskata sieltä raksalta mitään jätteitä, poistaa mitään, mä en tee sillä pakulla mitään. Tosiaan niin kuin kaikki, kun se rakentamisaika on vaan se kuukausi, niin ei juokse, niin kuin, ei ole mitään juoksevia kuluja kahden paikan sähköistä ja vakuutuksista ja muista pitkää aikaa. Ne on vaan sen kuukausi. Ja ne on tosi iso piilokustannuksia. Äkkiä voi tulla aika paljon sieltä. Että kyllä Kiirunan kilpailukykyisyys tuli siinä erinomaisesti esiin. Niin, no kaikenlainen riskittömyys, raha, nopea valmistuminen. Jos ajatellaan siitä, että me oltiin silloin marras-joulukuun vaihteessa Kiirunan näytöllä, myyjä sanoi meille, että pääsette juhannukseksi uuteen kotiin. Eli mä en vedä uskoa, mikä tässä on niin käytännössä 7 kuukauteen lupasen pääsään uuteen kotiin. Oma usko ei riitä siihen, varsinkin kun me ollaan niin alkuvaiheessa, että me saadaan kaikki itse siihen, mutta meillähän on tällä hetkellä nytten tosiaan sovittu, meillä on hankintasopimus Kiirunan kanssa ja meillä on talotoimituspäivä viikko ennen juhannusta. Juhannukseksi ei päästä uuteen kotiin, koti tulee kyllä tontille, pitäisi tulla juhannukseen mennessä ja siitä se 4 viikkoa enintään, eli heinäkuun aikana pitäisi olla muutto kotiin. Ja tästä aikataulustahan me ollaan toistaiseksi Kiirunan kanssa pidetty kiinni, mutta tiedostetaan tosiaan se, että rakennuslupaprosessi täytyy odottaa ja se ottaa aikansa. Ja joo, mutta se on niin kuin, suunnittelua paremmin. mä niin kuin en
uskoa, että Kiiruna tekee siinä viivästyksen. Viivästykset ainakin toistaiseksi on ollut meistä johtuvia. Katsotaan kuinka kauan Ylöjärvellä kestää rakennuslupakäsittely. Mutta tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa, että kaikki materiaali on toimitettu Kiirunalle. Ne on Kiirunalla piirrettävänä tällä hetkellä. Me odotetaan, että me saadaan varmaan tässä lähiviikkoina sieltä piirustukset ja päästään laittaa rakennuslupaa sitten hakuun. Sitten alkaa odotus. Se tuntuu erittäin pitkältä. Odotetaan, kuinka kauan Ylöjärvellä kestää rakennuslupakäsittely. Siinä lyhyesti tai oikeastaan aika pitkästi läpikäytynä tämä meidän prosessi, missä ollaan. Täytyy sanoa, että olen erittäin tyytyväinen Kiirunalta saatuun palveluun. Sen lisäksi, niin kuin sanoit, että heillä on saatu hyvin hinnat kaikki, niin ne on tullut myös nopeasti. Saatettu laittaa sähköpostia, myyjä soittaa niin kuin alle tunnin päästä meille vastausta takaisin. Niin, hinnat on saanut nopeasti ja just, että niillä on selkeä hinta kaikella. Jos verrataan vaikka toiseen kilpailijaan juuri, niin me oltiin käyty jo varmaan useampi kierros Kiirunan kanssa, niin me saatiin edes ensimmäistä hinta-arvioa toiselta kilpailijalta. Kyllä palvelu on ollut ihan niin kuin 10/10. Tämmöisessä vaiheessa ollaan. Nyt jännitetään sitä, että kuinka nopeasti me saadaan rakennuslupa. Ota kanava seurantaan, tuu seuraamaan meidän rakennusprojektia, me päivitetään koko kevään ajan etenemisestä, missä vaiheessa mennään. Tuu kuuntelemaan meidän höpinöitä. Moi! Moi!